Huomenta kaikille. Mä tuun Sokra-hankkeesta, joka on sosiaalisen osallisuuden edistämisen koordinaatiohanke. Tai OK-hanke on myös niin kuin yksi niistä hankkeista, joita me koordinoidaan, mutta kollegani Tanja kertoo iltapäivällä sitten myöhemmin siitä enemmän. Joten en sen enempää nyt tässä, mutta että voitte kiinnittää, että mistä mä tuun. Mä puhun osallisuudesta. Se on mun oma, tuolla otsikossa on sosiaalinen osallisuus, mutta mä puhun pelkästään osallisuudesta. Se on mun retorinen keino siihen, niin kun, että yhdistetään osallisuutta. Et itse asiassa kysymyksessä on yksi asia olla osa jotakin kokonaisuutta ja sitä kautta vahvistaa toimijuutta ja omaa hyvinvointia. Tulevassa yhteiskuntapolitiikkalehdessä tämän kuun lopussa, joka ilmestyy, niin pohdin enemmän sitä osallisuutta ja mitä osallisuuteen liittyvä työ voisi olla, mutta siinä myös teen pienen katsauksen siihen, että miten osallisuudesta puhutaan eri hallinnon aloilla. Siitä puhutaan oikeusministeriössä niin vähän semmoinen niin kuin kansallisen lainsäädännön ylittävänä asiana. Se osallisuus oikeusministeriön puheessa on asia, joka siis on tavallaan lainsäädännön tuolla puolen, ihmisarvojen puolella. Sitten sosiaali- ja terveysministeriössä siitä puhutaan pitkälti sosiaalisten oikeuksien kielellä, sillä kielellä, että mitä oikeuksia erityisesti työelämän ulkopuolella olevilla ihmisillä on ja mitä velvollisuuksia kunnilla on järjestää palveluita osallisuuden lisäämiseksi, mutta sitten siitä puhutaan myös aktiivisen kansalaisuuden hengessä, joka voidaan kiinnittää sitten myöskin kansalaisuuden velvoitteisiin ja velvollisuuksiin. Ja opetus- ja kulttuuriministeriössä taas osallisuudesta puhutaan mahdollisuuksina ja merkityksellisyytenä. Eli se on semmoinen diskursiivisten kamppailujen, kielellisten kamppailujen alaisena oleva käsite. Ja mä ajattelen, että on parempi puhua niin kuin osallisuudessa sen takia, että se sosiaalinen ei nyt taas jää sinne jonnekin marginaaliin, että me ollaan ihan niissä samoissa kamppailuissa mukana. Ja että itse asiassa se, miten ihminen pystyy vaikuttamaan yhteisiin asioihin, minkälainen demokratia on, mikä on ihmisen poliittinen toimijuus, niin sillä on tietenkin yhteys myös siihen, että miten ihmisen sosiaaliset oikeudet säilyy ja niitä ylläpidetään ja miten ihmisen, minkälaiset mahdollisuudet ihmisen hyvinvoinnilla on kehittyä. Jotta voi puhua osallisuudesta, niin se pitää jotenkin tietenkin määritellä, ja kuten mä äsken sanoin, niin se on tämmöinen kiistanalainen ja kamppailujen alla oleva käsite. Mutta me Sokra-hankkeessa ollaan se määritelty yksinkertaisesti niin, että se on sitä, että ihminen on, kokee olevansa merkityksellinen osa jotakin kokonaisuutta, usein ihmiskokonaisuutta, mutta se voi olla myös luontokokonaisuus tai joku kuvitteellinen kokonaisuus, jossa tulee kuulluksi omana itsenään ja pystyy vaikuttamaan elämänsä kulkuun ja sen lisäksi myös pystyy vaikuttamaan yhteisiin asioihin. Eli tässä tulee osallisuuden ulottuvuuksista autonomia, pystyy vaikuttamaan oman elämänsä kulkuun ja demokratia pystyy vaikuttamaan yhteisiin asioihin. Osallisuus on yhteisyyttä, koska kuulua johonkin kokonaisuuteen tarkoittaa sitä, että siinä on ne muutkin ympärillä. Ja mä haluan tämän erityisesti tuoda esiin, koska edelleenkin nykyajassa aika pitkälti puhutaan niin kuin individualistisesta näkökulmasta, asiat palautetaan yksilön ominaisuuksista johtuviksi tai mitä yksilö voisi tehdä, mutta että kun puhutaan osallisuudesta, puhutaan jostakin sellaisesta, mitä me olemme kaikki yhdessä ja mitä me kaikki yhdessä tehdään. Eli se edellyttää yhteyttä omiin ja yhteisiin voimavaroihin. Niitä on luottamus, keskinäinen kunnioitus, toimeentulo, palvelut, koulutus tai oppiminen, yhteinen tai oma tietotaito, eli osaaminen ja yhteiset merkitykset. Ja näistä mä nyt nostaisin tässä aluksi
esiin erityisesti yhteiset merkitykset ja luottamuksen, koska mä ajattelisin, että ne ovat myös tärkeitä, erityisen tärkeitä silloin, kun työskennellään opioidikorvaushoidossa ja asioita, joista ihminen kokee helposti puutetta, jos on heikommassa työmarkkina-asemassa tai joutunut, on palkkatyötön ihminen ja sosiaaliturvasta riippuvainen. Mä haastattelin semmoisen hankkeen kuin Tenho, nuoria sirkusryhmäläisiä, ja he totesivat, että siinä sirkuksessa, kun he käyvät harjoittelemaan niitä temppuja, niin erityisen merkityksellistä on se mogaaminen. Se, ei se, että siitä puhutaan, vaan tehdään niitä mogia siinä ryhmässä. Ne toiset ihmiset näkee, se tulee olemassa olevaksi se, ja sitten nauretaan kaikkeen mogille. Ja että se on erityisen olennainen asia, se jaettu kokemus siitä mogaamisesta. Ja he sanoivat, että itse siitä ei edes saa puhua, vaan se, että se koetaan yhdessä, on tärkeää. Ja mä tulkitsen näin, että näin luodaan myös pohjaa, sitä yhteinen kokemus, yhteinen elämys luo pohjaa sille, että sit myöhemmin arjessa on helpompi käsitellä sitä mogaamisen pelkoa vaikka, tai että on tullut mokattua paljon. Ja että sit siitä pikkuhiljaa muodostuu sellaiset yhteiset sanat ja yhteiset käsitteet, joilla puhua ja joilla tulla ymmärretyksi muuallakin. Ja sitten, ja niin, tähän liittyen se, että kun ihminen on huonossa asemassa, on huono-osainen ja on erkaantunut jotenkin siitä, miten suuri osa ihmisistä elää, niin silloin merkitysmaailmat myös erkanee. Ja se tarkoittaa sitä, että myös ne sanat ja käsitteet, joilla puhutaan, erkanee. Ihmiset ei ymmärrä, kokee, että he ei tule ymmärretyksi, koska ei ole sitä mahdollisuutta luoda sitä yhteistä sanastoa ja käsitteistöä. Ja myös yhteinen sanasto ja käsitteistö on edellytys sille, että myös sille poliittiselle toimijuudelle, että asioita pystyy jotenkin jakamaan, edistämään ja sitten kamppailemaan sen oman hyvinvoinnin ja omien oikeuksiensa puolesta. Luottamusta on pitkään lähestytty sitä kautta, että miten ihminen luottaa johonkin instituutioon. Monissa väestökyselyissä niissä kysytään, että minkä verran luotat poliisiin, terveydenhuoltoon, sosiaalipalveluihin. Mutta se luottamus on, kun se on vastavuoroinen asia, ja se kuuluu tuolla niin kuin ihmisten puheessa, jotka on joutunut palkkatyöstä pois tai ei ole ikinä sinne päässytkään, että he kokee erityisen vaikeaksi sen, että heihin ei luoteta. Mielenterveyspalveluissa ei luoteta heidän tarinaansa. Sosiaalipalveluissa ei ehkä mahdollisesti luoteta heidän tarinaansa. Ja että sen takia ei edes niin kuin viitti lähteä kertomaan välttämättä sitä omaa tarinansa, koska se voi peilataan sitä vastaanottoon niin tarkasti, että tartutaan herkästi siihen pieneen epäuskon ilmeeseen ja vastaanottoon. Suomalainen köyhyyskirja on julkaistu kesäkuussa, ja sieltä mä nyt luen yhden pätkän, kun Maria kertoo siitä puutteesta, että hän kokee, että häneen ei luoteta järjestelmässä. Hän oli siis jäänyt asunnottomaksi ja löytänyt asunnon ja haki siihen sitten takuuvuokraan sosiaalityöstä, sosiaalipäivystyksestä apua. Meni sinne sosiaalipäivystykseen. Näin hän kertoo. Annoin siellä työntekijälle vuokrasopimuksen ja sanoin, että voisin huomenna muuttaa asuntoon. En kuitenkaan saanut takuuvuokraa, koska työntekijä oli juuri lähdössä kotiin. No, niinpä vuokranantaja sitten vuokrasi sen asunnon jollekulle toiselle, jolla oli antaa se takuuvuokra silloin samana päivänä. Työntekijä lähti kotiin, mutta minulla ei ollut kotia. Ihan sama mitä siellä kopilla, siellä luukulla itkin.
jäin tuosta noin vaan byrokratian rattaisiin, meni luotto siihen systeemiin. No tässä Marian luotto menee. Mutta sitten hän jatkaa sitä kertomustaan, että ei edes viitti lähteä niin kuin ajamaan sitä omaa asiaa tai hakemaan oikaisua tai valittamaan asiasta, koska ne on aivan pilalle valehdeltuja siellä kaikki. Että ei ne usko kuitenkaan. Ne Marja puuskahtaa tämän kertoessaan siitä, että kuinka vähän sosiaalityöntekijät vaikka tässä tapauksessa uskoo asiakkaitaan. Mutta Marja siis kertoo edelleen, että ne on semmoisia juttuja. Siinä ei itsellä ole mitään valtaa. Ei mihinkään pysty vaikuttamaan. Ja kaiken kukkuraksi asioita näkyväksi tekevä ja epäkohtiin puuttuva ihminen saa helposti sellaisen valittajaleiman. Leiman avulla on hyvinkin helppo sivuttaa varsinainen asia. Sanotaan, että tuo vaan valittaa. Ja tällaista kokemusta on siis monella ihmisellä, jotka on jäänyt vähimmäisturvan tai sosiaaliturvan varaan ja joutuu paljon turvautumaan sosiaaliturvaan. No, tämä kuva on vain havainnollistava. Siinä ei ole tavallaan niin kuin järkeä eikä logiikkaa, mutta sen tarkoitus on havainnollistaa sitä, että ihmiset jotenkin hahmottaa maailmaa. Kun mä oon siis köyhyystutkija, mä oon tutkinut köyhien ihmisten kertomuksia, niin sieltä tämmöisiä modaliteetteja, miten ihmiset kertoo asioista, miten ne tapahtuu, niin voi löytää, että ihmiset kokee tietyt asiat pakottavina, pakollisina, välttämättöminä. No, pakollisia on vaikka lainsäädäntö asettaa tietyt luonnollisesti rajat ja pakot, tai sitten vaikka aktivointitoimenpiteet asettaa tietyt pakot. Välttämättömyyksiä on sitten vaikka se, että jo on pakko huolehtia siitä, että mistä saa seuraavana päivänä ruoan tai mistä saa niin kuin toimeentuloon ja asumiseen liittyvät kysymykset. No, luvalliset on sitten taas asiat, jotka on tavallaan niin kuin mahdollisia ja jotenkin niin kuin myös saavutettavia, ja sitten mahdolliset mahdollisuuksista kertovat moraliteetit on taas semmoisia niin kuin vähän enemmän tulevaisuuteen orientoituneita, semmoisia niin kuin pidemmälle tulevaisuuteen, joka vaatii jo sitä niin kuin uskoa siihen, että siellä tulevaisuudessa on jotakin hyvää, jota odottaa. Ja me tutkittiin köyhien kertomuksista näitä modaliteetteja, ja kahtena ajankohtana vuonna samojen ihmisten kertomuksia ilmaisina vuonna 2006 ja 2012. Ja näyttää siltä tämän laadullisen aineiston perusteella, että selviytyminen, se, että ihminen jaksaa katsoa jonnekin niin kuin tulevaisuuteen pidemmälle, niin niissä tarinoissa lisääntyi ne luvalliset ja mahdolliset asiat, ilmaisut niistä asioista. Ja sitten taas ne ihmiset, jotka koki, että elämä on edelleenkin aika kituttamista ja tuskaa, niin siellä kirjoitettiin edelleenkin niiden niin kuin pakon, koettiin erilaiset asiat pakkoina, ja elämä pyöri myös välttämättömyyksien ehdoilla päivästä toiseen, mistä saada ruokaa, tai kuukaudesta toiseen odotetaan seuraavaa tukipäivää. Mutta sitten kun ruvettiin näkemään mahdollisuuksia, niin niissä teksteissä myöskin se tulevaisuushorisontti kaartui pidemmälle, nähtiin pidemmälle tulevaisuuteen. No, mä oon tulkinnut jotenkin sillä tavalla liittyen siihen, niihin yhteisiin merkityksiin liittyen näitä ilmaisuja sillä tavalla, että ihminen, joka kokee elämänsä sitä pakkojen ja välttämättömyyksien elämää, niin siellä elämässä ne ei koeta merkityksellisyyttä
eikä ole niitä yhteisiä merkityksiä, jaettuja merkityksiä toisten kanssa, jotka avaa sitä näkymää tulevaisuuteen. Ja kun ei tavallaan rakennu niitä yhteisiä merkityksiä, niin sitten myöskään ei nähdä tietenkään niitä mahdollisuuksia, ja koska mahdollisuuksia ei nähdä, niin ei myöskään pystytä asettamaan tavoitteita sinne eteenpäin. Joten niin kun se keskeinen kysymys osallisuuteen liittyen mun mielestä on, tai tämä mun hypoteesi ainakin tällä hetkellä, että osallisuus on siis toivoa, ja se on yhdessä luotuja toimintavalmiuksia, sen kokonaisuuden yhdessä luomia toimintavalmiuksia. Eli että miten tässä niin kun niukkuuden ajassa, jossa sosiaalipolitiikassa, sosiaaliturvassa ei ainakaan tulla tulevaisuudessa jakamaan enemmän vaurautta tai rahaa köyhille ihmisille, niin miten tässä niukkuuden ajassa pystytään niin kun avaamaan niitä mahdollisuuksien maailmoita, miten pystytään niin kun luomaan sitä yhteisyyttä sillä tavalla, että ihmiset eri yhteiskuntaryhmistä jotenkin kiinnittyy, liittyy toisiinsa, vailla sitä, että ei tarvitsisi kohdata ihmisiä vaikka sen oman ongelmansa tai historiansa kautta, vaan niin kuin ihmisenä, jolloin se semmoinen niin kuin ne yhteiset käsitykset, ymmärrykset, merkitykset lisääntyy, ja jota kautta myöskin voi sitten niin kuin avautua ne mahdollisuuksien maailmat. Ja mä jotenkin niistä kirjoituksista tulkitsen sillä tavalla, että on tiettyjä niin kuin rakenteita, jotka eristää ihmisiä toisista, siis näitä huono-osaisia tai köyhiä tai jotka on palkkatyöttömiä. Helposti tämä on ehkä hieman yllättävää, ja se on tietenkin niin kuin ihmisen koettu asia, mutta niin monet kokee, että palvelut, erityisesti niin kuin työllistymiseen liittyvät palvelut, on semmoisia, jotka eristää siitä yhteisyydestä. Se, että ihminen on työtön, on sinällään jo monelle häpeällistä tai murentaa arvokkuutta, mutta sitten kun se järjestelmä vielä kohtaa sen ongelman, eli työttömyyden kautta, niin se voi entisestään murentaa sitä arvokkuuden kokemusta, erityisesti siis silloin, kun ihminen ei koe, että on sitä toivoa työllistymisestä. Ja niin kuin näillä palkkatyömarkkinoilla nyt näyttää olevan, että ei ihan lähipiirissä ole näkyvissä sitä, että ihmiset työllistyisi, niin niitä ihmisiä on paljon, jotka siis kokee, että tulee semmoinen niin kuin kaksinkertainen arvokkuuden murentaja järjestelmästä päin. No sitten ammattilaisten puhe myöskin saattaa joskus rakenteistua sillä tavalla, just vaikka sen luottamukseen liittyen, kun on paljon ihmisiä, joihin ei ole luottaminen, ja on ihmisiä, joilla on elämänhallinnallisia ongelmia, ja on ihmisiä, joilla on arjen taidoissa ongelmia, niin sitten ammattilaiset, kun keskustelee siitä, niin saattaa tulla semmoisia moralistisia sävyjä siitä, että ihmiset on vaikka toimintakyvyttömiä, ei ole elämänhallintaa eikä ole arkitaitoja. Ja kun sitä toistetaan vaikka niin kuin ammattilaisten kesken, niin se pikkuhiljaa muuttuu sellaiseksi rakenteeksi, joka rupeaa ohjaamaan myös sitä ihmisen kohtaamista. Ja voi olla, että aika helposti tämmöiset ihmiset, jotka paljon joutuu turvautumaan palveluihin, niin nappaa sieltä sen ammattilaisen asenteen. Ja siitä syntyy taas rakenne eteenpäin, eli tämmöiset ihmiset helposti rupeaa sitten elämään sen ehdolla, miten heitä kohdellaan. Että he toimii sillä tavalla, kun heidän oletetaan toimivan. Mutta näitä voitte sitten, tai voidaan miettiä sitten noissa työpajoissa tarkemmin. Tämä tällaiseksi niin kuin ajatusten virittäjäksi, että onko näin. No mä näytän nyt sitten
7 minuuttia kestävän videon Julia tytöstä, jonka tarinassa tulee minusta tosi kauniisti esiin se tulevaisuus ja toivo ja se, että se osallisuus, kuinka se osallisuus ei yksinomaan tule palveluista, mutta se tulee myös sieltä, se tulee hänen lauluopettajaltaan ja kavereiden vanhemmilta ja yllättäviltä tahoilta, niin kuin hän itse asian ilmaisee. Mutta siinä lopuksi hän laulaa itse tekemänsä biisin, niin siinä erityisesti kuuluu tämä toivon näkökulma. Mä tavoittelen mun elämässä tällä hetkellä, mulla on iso projekti, että mä tavoittelen ihan yksinkertaista mielenrauhaa. Koska mä tuun aika kovista taustoista, mä oon nähnyt niin kuin tätä elämää aika monesta kulmasta ja että mä saisin olla tyytyväinen itseeni, miten paljon hyvää tässä on. Ja miten helposti ihmiset ajattelee ja valittaa. Sä keskustelet ihmisten kanssa, miten suuri osa siitä puheesta valitusta. Eli mä oon Julia, 20, ihan kohta 21 vuotta. Mä oon asunut Itä-Helsingissä koko ikäni, Itä-Helsinki opettaa. Ja tietysti kaveripiireissä on nähnyt paljon kaikenlaista. On ollut päihdeongelma, on ollut vankilatuomioita, kuolemaa. Mutta sitä sopeutuu. Mäkin olen nuori ja silloin varsinkin kun mä oon ollut lapsi, niin sitä on sopeutunut. Nyt sitä vasta tajuu, mihin kaikkea sitä on sopeutunut. Se on ollut myös kierrätyskeskuksessa töissä. Sekin vielä sit ehkä edes auttoi sitä, että mä uskalsin hakea kierrätyskeskukseen, kun vähän tiesi, mihin on menossa. Meillä se pääpointti on siinä työllistämisessä, mikä nyt aika selkeästi on punaisella huutomerkillä tässä niin kuin tapetilla, että ihmisten ja nuorten pitäisi päästä töihin. Niin siitä mä tykkään, että se meininki on just se, työllistetään. Kyllähän sitä koko ajan pelkää jotain pientä, mutta se mitä mä nyt ehkä isommassa mittakaavassa pelkään, niin on se, että mä en saiskaan mun elämää niille raiteille, mihin mä oon ajatellut, että se menee. Että kaikki meneekin pieleen ja mistä ei tulekaan mitään. Mä en saakaan työpaikkaa ja mä saankin lapsen liian nuorena tai jotain. No, tällä hetkellä tietysti se, ettei saisi töitä, ettei olisi toimeentuloa, se pelottaa. Musta tuntuu, että aika moni asia on mun elämässä hiuskarvan varassa, niin kuin just se, että voi heilahtaa mihin suuntaan vaan. Mutta myös hyvään. Mä oon saanut sen avun ja tuen sekä työkkäriltä, Kelalta, mitä näitä virastoja nyt on. Eli kyllä on ja kokemus on positiivinen. Esimerkiksi kierrätyskeskuspaikankin mä sain työkkäri kautta Respan kautta. Siellä oli aivan ihania ihmisiä töissä, jotka mua jeesas ja kirjoitettiin hakemuksia ja soiteltiin ja punnittiin ja ei mitään ongelmaa. Ei vielä. Mä oon kannustettu aika yllättäviltäkin tahoilta, eli mä oon itsekin semmoinen ihminen, joka musta tuntuu, että mä niin kuin ohjaudun sen avun luokse. Ja mä oon saanut esimerkiksi paljon apua mun lauluopettajilta. Ne on ollut semmoinen yhdessä vaiheessa semmoinen liikkeelle paneva voima, mitä ilman mä en välttämättä olisi tässä tai mä olisin jossain tosi paljon pahemmassa jamassa. Ja kavereiden vanhemmat on myös ollut semmosia niin kuin yllättäjiä, jotka onkin sitten tuonut jonkun käänteen tekevän näkökulman ja saanut mut taas tajuumaan jotain lisää.
Mä oon hyvä monessakin asiassa. Mä oon hyvä, no musiikissa tietysti, sitä on tullut tehtyä, laulamaan, soittamaan, esiintymään. Mä oon hyvä kuuntelemaan ihmisiä, koska mä oon joutunut paljon kuuntelemaan. Ja semmonen tunneäly on ehkä mun vahvuus. Pystyn samaistumaan. Joo, onpa mennä vaatto tässä vähän lämmitellä. Antakaa meille hyvät eväät elämään. Kyllä me hoidetaan sit se loppuosa. Oikeastaan ehkä se, no yksi tärkeimmistä asioista, mitä mä haluaisin mietittävän yhteiskunnassa, yhteiskuntapolitiikassa enemmän. On se, että ihmisillä, jotka on vähän joutunut erilleen suurimmasta osasta ihmisiä, niin on valtava määrä sellaista osaamista, tietoa ja taitoa, jota ei ehkä ihan nykyään arvosta siinä määrin, että siitä maksettaisiin palkkaa, mutta että se ansaitsisi tulla näkyväksi ja tunnustetuksi. Ihmiset on... No siellä on monenlaisia ihmisiä, mutta et siellä on niin kuin valtava määrästä potentiaalia, jonka pitäisi jossakin niin kuin yhteisyydessä tulla näkyviin muille ihmisille. Ja sen takia mun mielestä osallisuus on ennen kaikkea yhteisyyttä. Se on ennen kaikkea toimintaa, joka tähtää siihen, että erilaiset ihmiset taustasta, historiasta, statuksesta katsomatta niin toimii yhdessä. Ihminen tulee toiminnassa todeksi toisille ja saa sieltä sitä kautta tunnustuksen siitä olemassaolostaan, arvostuksen, kiitoksen, luottamusta. Ja niin kuin Hegeleisten mä ajattelen, että ihmisen pitää ensin olla arvokas toisen ihmisen silmissä, niin kuin voi olla sitä omissa silmissään. Ja sikäli voi olla niin kuin vinha perä näiden, tai onkin vinha perä näiden niin kuin syrjään joutuneiden ihmisten kokemuksessa siitä, että heitä ei arvosteta. Että meidän järjestelmä on sellainen, että kun se kohtaa ongelmien kautta,
niin siinä niin kuin helposti myös niin kuin järjestelmä ohjaa semmoisen niukkuuden tilaan, että ei nähdä muuta kuin se ongelma, ja sitten ongelmaa koetaan ratkaista, ja kun ongelmaa koetaan ratkaista, niin sitten katoaa näkyvistä ne muut mahdolliset maailmat myös ammattilaiselta. Sama, täällä on käyttäytymistieteellinen perusta tälle niukkuusteorialle. Mullainattan ja Safir on teoretisoinut sitä, että kun ihminen kokee puutetta, hän keskittyy sen puutteen poistamiseen ja siihen keskittyessään joutuu sellaiseen tunneliin, jossa ei näe niitä muita mahdollisuuksia enää. Ja se on se keskeinen asia mun mielestä osallisuudessa, että miten sitä tunnelia yhdessä avataan sillä tavalla, että sieltä rupeaa niin kuin näkymään niitä muita mahdollisuuksia, joihin tarttua. Ja sen ei välttämättä tarvitse olla raha, vaikka se nyt on keskeinen tekijä, mutta että sitten on myöskin niin kuin meidän järjestelmän rakenteissa jotakin sellaista, mitä voisimme koittaa muuttaa mukaan lukeen. Siis niin kuin sen että minkälaista toimintaa ja minkälaisia palveluja me tarjotaan. Osallisuus on autonomiaa, autonomista toimijuutta, mikä tarkoittaa siis sitä, että ihminen lainsäädännön rajoissa pystyy vaikuttamaan oman elämänsä kulkuun ja omiin palveluihinsa. Siitä, mitä niin kuin, mitä palvelua, minkälaista palvelua tulee saamaan, valitsemaan, että olisi jotakin tiettyä valinnanvaraa edes, jos on vaikka pakottavuuttakin lainsäädännössä, vaikka jostakin aktivointitoimenpiteessä, jos puhutaan. Ja se on olennainen tekijä myös sen takia, että se ihmisen tarve pitää vain yksinkertaisesti ottaa huomioon, koska mikään palvelu ei oikein uppoa, jos ihminen ei koe, että se vastaa jotenkin siihen omaan tarpeeseen. Ja sitten osallisuus on demokratiaa, kun demokratian ymmärtää paljon muunakin kuin äänestämisenä tai puoluepolitiikkana, kun demokratian ymmärtää, että se on mitä tahansa vaikuttamista yhteisiin asioihin. Eli osallisuus on poliittista toimijuutta ja sitä tarvitaan siis siihen, että pystyy neuvottelemaan ja kamppailemaan niitä itseä koskevista asioista, vaikka sosiaalisista oikeuksista, hyvinvoinnin ehdoista. Ja poliittisen toimijuuden mä ymmärrän laajasti politiikka ymmärrettynä siten, että se on mitä tahansa asioiden muuttamiseen tähtäävää toimintaa, ei sitä, mitä me niin kuin normaalisti arkipäivässä ajatellaan puoluepolitiikkana, vaan ihan ruohonjuuritasolla erilaisissa kokonaisuuksissa, yhteisöissä, sitä, että neuvotellaan ja kamppaillaan yhdessä säännöistä. Ja tämän poliittisen toimijuuden alle mä myös laskisin sen asiakasosallisuuden. Se menee kyllä sen tuonne niin kuin autonomisen toimijuudenkin alle, mutta se, että ihmisellä on mahdollisuus vaikuttaa palvelujen, omien palvelujen, mutta myös sen oman niin kuin vertais- tai viiteryhmän palvelujen sisältöjä kehittämiseen ja edistämään niitä sillä tavalla, kun näkee parhaaksi. Mä uskon, mä epäilen sitä, mutta mä uskon kuitenkin edelleenkin aika vahvasti sillä tavalla, että melkein kaikilla ihmisillä on mahdollisuus ja kyky vaikuttaa yhteisiin asioihin jollakin tasolla. Kun se voi olla joku pieni asia, vaikka se, että niin kun kirjoittaa jonkun asian paperilapulle ja joku toinen lukee sen ääneen, se on jo vaikuttamista. On saanut ihmisen tekemään niin kun jotakin, on voinut käyttää valtaa sillä tavalla. Se on mun mielestä yksi keskeinen asia, mikä osallisuutta edistävässä työssä kannattaa ottaa huomioon, se, että ihminen saa sen kokemuksen, pienen pikkiriikkisen kokemuksen siitä, että pystyy vaikuttamaan jollakin tavalla yhteisiin asioihin. Mulla loppuu aika, mutta mä olisin näyttänyt, jos olisi ollut enemmän aikaa, niin Valtaajat-projektista esimerkiksi yhden Helmin, joka on mielenterveyskuntoutuja, niin tekemän pätkän videosta, jossa hän kertoo, kuinka hän teki itsestään ennakoivan lastensuojeluilmoituksen. Ja tämä on niin kuin jo
tässä Valtajat-projektissa on siis juurikin tarkoituksena niin kuin vaikuttaa pieniin yhteisiin asioihin, yhteiskunnallisiin asioihin, pieniin yhteiskunnallisiin projekteihin. Niillä on projekti kummit tukemassa sitä toimintaa. Ihmiset usein tarvitsevat tukea ja apua siinä ja niin kuin niiden näkymien avaamista, että miten voi vaikuttaa ympärilleen. Yksi nuori nainen järjesti, no hänellä oli jo enemmän niin kuin voimavaroja, mutta ne voimavaratkin kehittyy pikkuhiljaa siinä. Mä uskon, että kun saa sen kokemuksen, että pystyy vaikuttamaan jotenkin pienesti ympärilleen, järjesti flashmobin siitä, huono-osaisuus, hyvä-osaisuus, ruletti tuolla Helsingissä Narinkkatorilla. Tämmöisiä niin kuin pienillä asioilla pystyy vaikuttamaan ja niitä keinoja vaikuttaa yhteisiin asioihin on paljon niin kuin muitakin kuin se puheen pitäminen tai mielipidekirjoituksen tekeminen, jotka nekin on tosi tärkeitä, mutta voi tehdä katutaidetta. Yksi nuori nainen tekee neule graffiteja, taide, musiikki, laulaminen, paljon keinoja, mitkä mä lasken, että menee sen niin kuin demokratian kehittämisen ja edistämisen alle, jolla ihminen voi saada sen oman näkemyksensä näkyviin ja äänensä kuuluviin ja herättää keskustelua ympärillään ja jättämään sen jälkensä sillä tavalla, että muutkin ihmiset näkee sen. Ja missä tämä sitten, poliittinen toimijuus tai demokratia sitten toteutuu parhaiten, niin mä ajattelisin, että se tapahtuu niin kuin paikallisella tasolla pienissä yhteenliittymissä, vaikka kunnissa. Mä ajattelen niin, että kun yksityisen ihmisen, julkisen sektorin tai vaikka hyvinvointivaltion tai aktivointitoimenpiteitä haluavien viranomaisten kansalaisyhteiskunnan ja vaikka paikallisten yritysten intressit kohtaa jossakin pisteessä, niin siitä syntyy semmoinen yhteisen alue, jossa hetken aikaa tai jossa yksi asia yhdistää niitä erilaisia toimijoita, yksi intressi. Siihen ei tarvita mitään jaettua identiteettiä eikä suurempaa yhteisöllisyyttä. Niin siinä yhteishyvän alueella avautuu semmoinen tila sille erilaisille toimijuuksille, jossa pystyy neuvottelemaan ja kamppailemaan siitä, että miten juuri tämän kyseisen yhteisen asian säännöt sovitaan tai minkälaisia niistä tulee. Parhaimmillaan jotkut aktivointitoimenpiteetkin voi muotoutua sellaisiksi paikallisella tasolla. Nehän on sellaisia, joista niin kuin on monenlaisia kokemuksia. Yhdet kokee sen niin kuin pakkotyönä ja riistona ja toiset sitten taas niin kuin turvapaikkana. Niin mä ajattelen, että se selitys voi löytyä sieltä, että ne ihmiset, jotka kokee sen jollakin tavalla turvapaikkana, saa merkityksellisyyttä siitä itselleen omaan elämäänsä, niin on se, että sillä yhteishyvän alueella he on pystynyt liittymään siihen kokonaisuuteen, jättämään jälkensä, käyttämään valtaansa jossakin määrin ja sitä kautta niin kuin saanut kokemuksen siitä, että on paitsi tarpeellinen, niin myös merkityksellinen osa sitä tiettyä kokonaisuutta. Näin mä ajattelisin, että kun puhutaan osallisuustyöstä, niin on tärkeää, että on niitä palveluja, joissa ratkotaan kinkkisiä ongelmia. Mutta sen lisäksi tarvitaan sitä yhteistä toimintaa, joka ei erittele ihmisiä ongelmien perusteella tai sen taustan perusteella, vaan joka perustuu siihen yhteisyyteen ja siihen yhteishyvän alueeseen, joka syntyy niistä erilaisten intressien risteyskohdista. No, se oli siinä.